Anakondaa pihakuuselle. Anakondaa pihakuuselle. But why is always me who sell... Because sulla on rumimmat kuteet ja pisin naama. Come here over. Ehkä voimme käyttää sitä jossain myöhemmässä jaksossa. Farmarin rouva. Kirlantereita. Hempsyt. Ikiäkäs. Juodaan taas. Katso huominen jakso. Lörtsölöittäkö vaattelit linkasta ens hättään? Se väänsi kiuruveteläistä. Mahotonta meininkiä. Pahin paska voi olla jollekin korvaamaton. Kun vain yksinkertaisesti. Ruotsalainen nunna sanoi sille ruotsalaiselle ei kun Seikkausaletti. tonttuja! Uusi ihana päivä on koittanut, Pentti. Helpota vähän. Vaikeinen vempain. What perhana shall we do? Vanhemmat ihmiset sanovat ennen keksiä seksiksi. Nyt ne puhuu seksistä, kun ne ei muuta keksiä silleen. Nyrjä nyökyttävää. Swissen. Jees. Ruotsalainen on niin kuin Skål. Kauko. Tässä porukassa täytyy yhden tehdä kaikki. Let me. niin kuin Joo, mutta kun tämä pääkirjoitus on...